No niin, moi vaan kaikki. Mä siis eilen sitä lupailin, että mä teen videon näistä mun lahjoista. Tässä nyt tulee varmaan tosi awkward, koska tää on mun toinen videopostaus. Että älkää odottako liikoja. Mä yritän vaan olla nyt mahdollisimman normaali. Nyt mä en pysty siihen, koska mä en... Mitä? Joo. Eli siis, no niin, aloitetaan. No, tässä on nyt lähimpänä 1D-kamaa, eli Take Me Home CD ja sitten This Is Us DVD. Sitten mä sanoin äitille, että mä en tarvi Oriflamilta mitään, mutta se hommas mulle kuitenkin nää shampoon ja hoitoaineen. Mulla on itse asiassa näitä samoja vielä jäljellä. Mutta mikäs siinä? Ei ainakaan tarvi ostaa itse. Sitten Pappalta sain konvehtirasian, joka on melkein puoliksi syöty hupsista. No mitä mä sille voin, jos mä tykkään suklaasta? Noin hyviä. Sitten lisää suklaata. Tankauspappalta. Ihan perus Fatserin sininen. Sitten Larilta joku tällainen tumma suklaa, jossa on appelsiinia. Varmaan hyvä, en ole ikinä maistanut, mutta pitää säästää, jos se on tosi hyvä. Sitten, mites vielä? Emmiltä mä sain konvehtirasian, joka on tosi tyhjä hupsista. Nämä oli hyviä. Sitten tällaisen söpön joulukoristeen. Ja sitten tällaiset ihanat tumput. Nämä on tosi kivat, koska mulla on vaan sellaiset mun tekemät ohkaset. Ja sit jos tulee kovemmat pakkaset, niin nämä on tosi kätevät, hyvät. Sitten Sannilta mä sain nämä suklaakuoret puhelimeen. Ja sitten vähän suklaata ja purkkaa, koska mulla on aina purkka loppu. Niin, joo. Sitten Nelliltä mä sain suklaamuffinsin, joka oli tässä rasiassa. Se muffinsi oli niin taivaallista, Nelli oli tehnyt sen itse, se oli niin hyvä. Ja se oli vissiin tämän rasian tehnyt itse, mutta kuitenkin. Ja sitten senkin mä oon jo syönyt, mutta Siljalta mä sain sellaisen donitsin, missä oli suklaakuorute. Onko oikeesti yllätys, että mä oon syönyt jo niin puolet mun lahjoista? Sitten Sarikalta mä sain nää ihanat shampoon ja hoitoaineen. Nää tuoksuu ihan sikahyvälle ja sit nää pullotkin on jotenkin niin söpöt. Ja oikeesti kiva saada kaikkea tällaista niinku, mille tulee ainakin käyttöä. Sitten kirjekuori. Täällä on Pappalta 20, mummulta ja Pappalta 20. Sitten Herran Jumala, mä unohdin ihan täysin. Mä sain mummulta sitten vielä villasukat. Mutta en tiedä tässä. Mut no mä saan sitä joka joulu. Ihan parasta. Tällä kertaa ne oli jopa sopivat. Sitten kameran kaukolaukasin. Tää on ihan sikakätevä. Oikeesti mä koitin tätä jo, sen edellisen postauksen kuva musta oli otettu tällä. Tää on ihan ykkönen. Meni tosin hetki, että mä saan sen asennettua, koska olen tekniikan ihmelapsi. Mutta taas kerran mä en vaan kattonut ohjeita tarpeeksi tarkkaan ja panikoin vähän etuajassa. Sitten tällainen raidallinen pitkä, siis ihan nilkkoihin asti oleva yöpaita. Tosi hyvä, että se on niin pitkä, koska mä yleensä palelen aina. Varsinkin jos tulee varjastetta pakkasta, niin meillä on sisällä oikeesti ihan jäätävän kylmä. Ja sitten kun mä nukun, niin mä oon oikeesti ihan kietoutunut siihen peittoon aina. Sitten seinäkello. Vihdoinkin mä sain seinäkellon. Ihanaa. Täällä on tällainen ihan perus, mutta sellaista mä toivonkin jotain aika simppeliä. Koska mun huone on kumminkin aika värikäs silleen, niin sitten saisi olla ihan tollanen yksinkertainen. Mä haluaisin niin maalata nämä seinät valkoiseksi, mutta saa nyt nähdä, tapahtuuko sitä koskaan. Sitten vielä tää jumpsuitti, mikä mulla on päällä. Tällainen ihana karva tai tällainen pehmeä. Mä siis toivoin velourpukua, mutta äiti ei löytänyt sitä, joten se osti mulle toisen jumpsuitin. Swag. Ja sitten uusi sänky, jolla istun juuri nyt. Tosi upeat lakanat, tällainen Heppatyttö 97. Toivottaa hyvää joulua. Joo, mut siis, niin. Kun mulla oli sellainen ihan perussänky, niin sitten tää on tällainen 120 senttiä leveä. Ai, että mä voisin vaan nukkua koko ajan. Ja parasta oli oikeesti ehkä se, että niinku, mä en edes muistanut, että mä olin halunnut tällaista. Että niinku joskus kesällä mä olin sanonut, että mä haluaisin leveämmän sängyn.
Ja sitten äiti vaan soitti silloin, se oli lauantaina kun Meri oli meillä. Äiti vaan soitti jotain, että mitä sanoisit, jos olisit yli sängyssä? Mä olin, mitä? Ja sitten tää tuli niinku aattona illalla. Ai että, ihanaa. Mä en vaan oikeesti voi kuvitella sitä, kun koulu taas alkaa, niin mun pitää oikeesti nousta tästä ylös heti kun mä herään. Kamalaa. Mut joo. Siinä ne oli ne lahjat. Ja mites vielä? Mutta sanoa vielä jotain. No mut hyvää loman jatkoa. Mä yritän jotenkin tässä pujotella sukulaisten, kavereitten ja kouluyhtiön välillä, mutta saan nähdä miten onnistuu. Kiitti jos katsoit loppuun ja toivottavasti sulla oli kiva joulu ja hyvää loman jatkoa. Heippa!